Maailma on meidän leikkikenttä. Me ollaan tämä leikkikentän kuningas. Me työnnetään ympäriinsä niitä heikompia siellä. Mun mielestä jokainen sekunti sitä, kun me saadaan työntää jonkun naamaa mutaan, niin se on voittajahetki. Aina kun ollaan tien päällä, niin se on paras muisto. Tuli lisää trebleä. Koita! Ja vitu jees! Nyt on vitu jees. Miksi olisi hommattanut sinänsä vähän haasteellisia poikien kanssa? Jos sulla on kasa ulostetta ja siellä laittaa vähän mansikoita päälle ja vaikka miten vatkaa, niin en siitä hyvää tuu. Että poikien keikat, niin playbackina me vedetään, mutta jätkät ei onneksi sitä itse tiedä. Eikä niistä mun mielestä tarviikaan. Että se riittää, että kaikilla on hyvä fiilis ja jätkät on onnellisia. Se on kuitenkin se tärkein puoli. Itselleen ne kuitenkin niin kuin tekee. Välillähän se vähän säälittää, kun katsoo, että päivästä toiseen, minkälaisen määrän tavaraa jätkät vääntää mukaan keikkapaikalle. Kauhea hoitaminen ja sit yksi MP3-soitin riittäisi. Mut se taas keikan jälkeen näkee kundit päkkärillä, ne hymyilee, niin se on se mun palkinto. Näin niin kuin kansainvälisenä rokkitähtenä voin sanoa, että mitä näihin muijiin tulee. No niitähän riittää. Tää tulee aina muijaa himaan, että saa heittyä kaikki ne isänpäiväkortit helvettiin, mitä tulee ympäri maailmaa. Mulla on pikkuhousui, mä en edes tiedä mistä. Mulla tuli Etelämaan napat, kuusta tuli 6 pikkuhousut. Mä en tiedä miten se on mahdollista. Mut hei, jos siellä on ilmakehä, mä oon pannut siellä. Jos miettii sitä Euroopan reissuakin, niin ennen kuin olisi päästy matkaan, niin oli jo niin paljon havereita matkassa, että autoja jäänyt tien päälle ja laivoja kolaroi satamassa ja saksalaiset varastaa passit ja auto jää Karpaattien vuoristolle. Siinähän me sitten 2 aikaa yöllä pyöritään saksalaisessa pikkukaupungissa edestakas ulkomaiset rekisterikilvet ja ihmekäs tuo, että poliisit pysäyttää, että mitäs kavereita täällä. Että Berliiniin ollaan menossa, että soitetaan bändissä. Justiinsa joo, että näyttäkääs vähän noita tavaroita. Jälkeenpäin pojat sanoi, että on se hyvä, että on Saku oli mukana. Saku hoiti homman kotiin, pelasti tilanteen. Että poliisitkin hoiti tosta noin vaan. Eihän me oltu tehty mitään, että kai niistä poliiseista nyt yleensä selviää, jos ei mitään ole tehnyt. Fintrollin Matias Lilmos on jostain kumman syystä alun alkaen ollut hirveän paljon tässä meidän meiningissä mielellään mukana. Ja ollaanpa hirveän mielellään otettu herra myös mukaan tähän sekä levylle että keikoille. Ja hyvin mielellään mies on sinne myös lähtenyt. Vähän niinku semmoista niinku tuntuu, että vaikka mä en oo sillä keikalla, ne kehuu silti. Mä oon joskus tehnyt jotain niitten kanssa. Keikkojen jälkeen varmaan sitten kun ne käy kebulla, niin mainitsen vielä siellä vitu ravintolassa, että joku tyyppi Fintrollista on joskus tehnyt jotain juttuja niitten kanssa. En mä tiedä. Kaliningradon vessa. Sehän on täyskäymälä. Aivan siis. Hirveä rotanloukko. Niin, että päästiin sinne sisään, niin jouduttiin täyttämään varmaan semmoisen raamatun verran paperiarkkeja kaiken näköisinä tulliselvityksineen. Ja onneksi nyt meidän kitaristi Palmeen oli sen verran muussissa ja soosissa, että sitten siellä meidän kiertuebussissa niin kusi niiden päälle ennen rajatarkastusta, niin saatiin sitten täyttää se dokumentti 2 otteeseen. Nauratti. Bovithan vetää aina pään täyteen ennen sitä keikkaa. Mun välttämättä lähtisi puhumaan edes ryyppäämisestä, vaan puhuisin kohtuuttomasta päihteiden käyttämisestä. Niin. Eihän me nyt alkoholisteja olla tavallaan. Joku nimetön kitaristi saattoi ehkä Puolassa jollain keikalla mahdollisesti soittaa istuen selin yleisöön päin ihan toisia biisejä. No tosta on kaikki leukailijathan on kaiken näköistä ilkeät huhuu levittänyt, että silloin tällöin olisi päässyt joku nuotti karkaamaan, mutta en lähtisi allekirjoittamaan että se on niinku enemmänkin se näkemys, mikä tietysti mielentilassa syntyy. Kuitenkin sitä artistina ilmaisee itseään. Joskus, jos on niinku vähän herkempi olotila, se tulkinta on vähän erilainen. Tietysti jos ei ole ihan niin kultivoitunut kuuntelija, niin sitä saattaa jättää ymmärtämättä ihan sen syvimmän olemuksen siinä. Mutta aina soittanut sydämestä kyllä.
Sugar is all gonna dance.